Vuodesta 1980 asti ollaan tiedetty, että heinäkuu on kesän ja ehkä jopa vuoden parasta aikaa, koska silloin Kokkolakappo on täällä. Ole sinäkin! Perinteikäs Kokkolakapparati on marssittunut 34 kertaa. Vaikka reitti on matkan varrella muuttunut, niin yksi asia, joka on säilynyt, niin se on tunnelma. Se on sama ja se on jäätävän kova. Täällä jos jossain pääsee kunnolliseen Kokkolakap-tunnelmaan. Katsokaa vaikka ja kuunnelkaa. Linja-autossa on tunnelmaa. 9 autoa kuljettaa joukkueita kätevästi paikasta toiseen turnauksen aikana, mutta matkoihinhan ei mene hirveästi aikaa. Mutta kuitenkin jopa 5000 kilometriä voi tulla ajetuksi yhden turnauksen aikana. Seuraavana Kokkola, Nesta, Karleby. Tänne Kokkolanhan pääsee kätevästi myös rautateitse etelästä ja pohjoisesta. Ja niin on parikymmentä joukkuetta myöskin ymmärtänyt tehdä ja saapuvat Kokkolaan kätevästi junalla, koska kaikki junathan pysähtyvät Kokkolassa. Ja täältä pääsee helposti jatkamaan matkaa pelikentille, joten tänne on helppo tulla. Tänne pääsee myös helposti maanteita pitkin. Kokeilkaa vaikka! Nyt on asiat hyvin. Viileä jäätelö kädessä. Täällä Kokkolakapin aikana noin 100 henkilöä työskentelee näissä kioskeissa ja palvelee Kokkolakapin kävijöitä. Kannattaa käydä välillä viilentymässä otteluiden välissä. No nyt ollaan asian ytimessä, eli täällä missä kaikki tapahtuu. Tämän takiahan me ollaan täällä, eli pelikentillä. 333 joukkuetta pelaa tänä vuonna täällä yli 1000 ottelua. Siihen tarvitaan yli 100 tuomaria, 28 kenttää ja mielinmäärin kannustusta katsomosta. GBK! Tämä on paikka, josta käsin organisoidaan kaikki, mitä Kokkolakapissa tapahtuu. Täällä on ollut vilinä jo hyvissä ajoin ennen turnauksen alkua, ja täällä työskentelee noin 10 henkilöä, ja kaikki heistä tietävät kaiken kaikesta. Tämä on Kokkolakapin toimisto. Urheilessa kuluu paljon energiaa, ja välillä on pakko käydä tankilla. Ja sehän onnistuu. 3 eri koululla tarjoillaan päivittäin 3 eri ateriaa. Yli 100 henkilöä työskentelee päivässä ruoan parissa ja annoksia menee yli 10 000. Iso määrä ja paljon energiaa. Sitä tarvitaan. Kova turnaus vaatii myös veronsa ja välillä on levättävä. Se on helppoa tehdä näillä kouluilla, missä joukkueet majoittuvat. 15 koulua palvelevat joukkueita ja 80 valvojaa valvovat näiden joukkueiden lepoa ja unta. Välillä on vain levättävä. Pelitapahtumat tuskin ehtivät loppua kentillä, kun disko jo pyörähtää käyntiin täällä kaupungilla. 3 iltana viikossa, torstai, perjantai ja lauantai, on diskopäivä ja joka iltaa kohden noin 500 kävijää. Ja yläikäraja tänne diskoon on 17 vuotta. Säät suosivat tänäkin vuonna ennätys suurta Kokkolakapia. Mutta ensi vuonna tehdään tästä turnauksesta vielä suurempi, joten tervetuloa Kokkolaan, nähdään silloin ja tehdään yhdessä suurta jalkapallojuhlaa.